Okei, moi kaikille video katsoa. Ja katsotaan nyt, kun me lähtee. Mä kuvaan vähän Slitherfish.io:ta. Tää on todellakin testi. Mä en oo ikinä ennen pelannut tätä peliä. Ja mä laitan nyt tohon oliko jostain tästä tää boost? Joo, tästä oli tää boost. Mä en yhtään tiedä lagaaks tää teille. Mulla ei lagaa ainakaan. Ui. Ei, siellä on palloja. Sulla on lisäpalloja. Mä en todellakaan oo kovin hyvä tässä pelissä. Ja tää varmaan lagaa tässä videolla. Mä uskoisin, koska niin, mulla on tullut vähän jotain pientä. Niin kuin sanotaan se, ei siellä oli. Mehän edistetään tässä pelissä joo. Tän joo. Mä en tiedä, että tää on varmaan tää video lagaa ihan harvaasti. Mä en yhtään tiedä, että lagaaks tää. Joo, palataan vielä kerran. Mä toivon, että tää video ei lagita, koska ei semmoista niinku hyvä. Tää pieni vähän niinku teleporttailee tää maton välillä. Ai täällä tehdään näin, joo. Mä en yhtään tiedä, että no mä varmaan tuun tästä kuvailemaan varmaan vähän muutakin kuvaan. Mä varmaan kuvailen Googlesta aika paljonkin kaikkea. Siellä on joo, mut täällä tämmönen testi. Ja todellakin mä saan nyt toimimaan. Mä koitan vielä täällä saa kuvaamaan Minecraftia ja muuta. Kiitos kaikille, ketkä katsoo tämän videon. Ja näin mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!